Mennään Lahden keskustassa. Hyvää joulua. Joo, siinä on jollakin aika pitkä parta. Hei hei! Hyvää joulua! Tuossa Vilkki-Miina kulkee kirkolle. Taavetti ja Tiina nouskaa kannoille. Hyvää joulua! Mäen rinteen alla talo terrettää. Joka ikkunalla kaksi kynttilää. Ruuna pirstää. Miltä se pukki näyttää? Juu, hyvin uskottava. On ihan oikea parta, ei lähde irti. Ai niin onkin. Ei lähde. Oho. Miten sä Ei se lähde. nuoreksi mieheksi kasvattanut tommosen? Oikein hyvää joulua kaikille täältä Lahden joulukylästä. Pukit toivottaa, sanotaanko näin. Hyvää joulua. Näin tehdään. Kiitoksia. Hyvää joulun aikaa sitten vaan. Jep. Samoin. Moi. Nyt on joulukylässä sitten käyty ja nyt pitäisi lähteä jonnekin syömään.